يا خير صحب هنا فمنكم عرفنا الهنا والوفاء. الله عليك. أحبكم صحبنا فأنتم لقلبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ma ogtihiin walaalayaal in ay nagu soo wajahan yihiin maalmaha ugu weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Tiedättekö, että meihin on tulossa suurimmat päivät, jotka ovat Allahille subhanahu wa ta'ala suurimpia päiviä? Maalmo ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay acmaasha la sameeyo saalixa ah. Päiviä, jotka Allah subhanahu wa ta'ala rakastaa, että silloin kun niitä tehdään niinä päivinä. Hyviä tekoja. weynaanta maalmahaasi weyn yihiin waxaa inoo cadaynaya in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Ja se, että ne ovat suuria päiviä, todistaa meille sen, että Allah subhanahu wa ta'ala vannoi noihin päiviin Koranissa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ku dhaaranaya walfajri walayaalin cashri. Ibnu Cabbaas xabrul umma wuxuu tilmaamayaa in ay maalmaha tobankaasi ay yihiin cashru dilxija. Allah subhanahu wa ta'ala kun hän sanoo Koranissa wal-fajri wa-layaalin 'ashri, Ibn Abbas olkoon Allah subhanahu wa ta'ala tyytyväinen, hän kertoo, että Allah subhanahu wa ta'ala viittaa tossa näihin 10 päiviin, jotka ovat tulossa. Xabiibkeenu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu inoo tilmaamay in maalmaha acmaasha la sameeya ilaahay subhanahu wa ta'ala uu aad u jecel yahay. Meidän profeettamme sallallahu alayhi wa sallam kertoo, että Allah subhanahu wa ta'ala rakastaa hyviä tekoja, jotka tehdään juuri näinä 10 päivässä. Wuxuu leeyahay xadiiska Ibn Cabbaas soo warinayay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam maa min ayaamin alcamalu الصaalixu fiiha axabu ila allahi yacni ayaamu lcashri dilxija. Profeetta sallallahu alayhi wa sallam kertoo meillä hadiisissa, missä profeetta sallallahu alayhi wa sallam sanoi, että ei ole päiviä, mitkä Allah subhanahu wa ta'ala rakastaa eniten silloin kun niissä tehdään tekoja. Eli silloin kun näissä 10 päivän sisällä tehdään tekoja, niin ne ovat Allahille subhanahu wa ta'ala rakastetuimpia. Waa 10 maalmood oo inagu soo wajahan, waxaa inaga xigta hal maalin ama 2 maalin oo keliya. Ne on 10 päivää, jotka ovat tulossa meille, ja se alkaa päivän tai 2 päivän päästä. Aynu kaga faa'iidaysano acmaal wanaagsan oo aynu rabbigeen ku raaligelinayno. Meidän pitäisi keskittyä noina päivinä hyvin tekoihin, jotka saa Allahin subhanahu wa ta'ala tyytyväiseksi. Aniga iyo adigu ma hubno in aynu gaadhayno maalmahan la midka ah ee sanadka dambe ah. Sidaa daraaddeed jaaniskan inuu ku soo mari doono ma ogid ee ka faa'iidayso. Minä ja sinä emme tiedä, että sit kun nämä päivät menevät ohi, että tulevatko ne uudestaan meille. Tullaanko me todistamaan niitä uudestaan, joten meidän tehtävä on hyödyntää näitä 10 päivää tekemällä paljon hyviä tekoja. Waa walaalkiin Muhammad iyo sheekhuna Cadnaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydi barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.